eli Matikaisen Toni, ja autona on Volvon FH13 540. Me työskennellään tuossa Helsingin lentokentällä Finnavialla. Periaatteessa kaikki Finnavian alla olevat lentokentät on meidän työmaata. Me huoletaan lentokentällä kaikki korkeat valomastot, eli korkealle pitää päästä. Ja nyt meillä on Hiabin uusi IQ 958 nosturi Jibillä, mikä menee nyt 42-43 metriin. Lentokenttä siellä on paljon asfalttia, ja sitten kun on märkää ja synkkää, niin siellä ei ole valoa ikinä liikaa. Että siinä mielessä joudutaan pimeissä paikoissa olemaan töissä, niin valoa tartti tosi paljon. Faijalla on aina ollut, että puskuri pitää olla iso ja se pitää olla kiiltävä. Siitä aina lähdetään, mutta se on meille myös ihan funktionaalinen, että kun tehdään nostoja auton keulassa, niin se puskuri vähän suojaa sitä auton keulaakin siis. Kun on nosturiauto kyseessä, niin keulaan rakennetaan aina järeät tukialat, niin silloinhan mikään valmis puskuripaketti ei käy, että se pitää ihan varta vasten suunnitella. Cargotec päällirakentaja rakensi etujalkojen kylkiin paksut rautalevyt, ja RST-stiili jatkoi siitä sitten ja rakensi kiinnikkeet ja suunnitteli koko jutun. Kyllä tosi paljon tulee puhetta ja katseita, ja aina näkee kun ajaa jossain, niin jengi on kamerat kädessä kuvaamassa. Että kyllä siitä näyttävä peli tuli. Eli haluttiin aika kauttaaltaan rosteriputkeen, että tietenkin keulaan iso karjarauta ja katolle kokonaan katon ympäri menevät rosterit. Ja sitten auton kylkeen niin pitkän matkaa kuin sai, ja sitten auton perään vielä kaksi lyhyttä pätkää, niin sai perään vielä valoa lisää. Ei ole RST-stiilin puskureita ollut ikinä, että nyt lähdettiin ekan kertaa rakentaa RST-stiilin kanssa tätä kokonaisuutta. Ja huomattiin siis ihan ylipäänsä muissa kuorma-autoissa ja pakettiautoissa, aina jos oli valotelinettä tai karjapuskuri, niin aina siellä RST-stiilin merkit oli, että sit ruvettiin selvittää ja katsottiin, että jätkät tekee helvetin hienoja ja erikoisia juttuja, niin ajateltiin, että tää on ihan meidän juttu, että RST-stiilin kanssa lähdetään duunaamaan. RST-stiilin kanssa kyllä yhteistyö toimi ihan moitteettomasti, että ikinä ei sanottu ei, kuunneltiin ja aina sanottiin, että yritetään ja toteutetaan, ja kyllä siitä tuli aika hieno.